tekninen puku sulle, siinä on liikaa taskuja. Hei Mikko, sun pitää kauas linja. Noniin, tuu sieltä Toni. Olemme niinku ainoat hyökkäät. Löysät hihnaa vähän. Mites tää ratio? Meitä on niinku 3 kertaa vähemmän. Ei se Mitä hihnaa tästä vai? 3 kertaa Miten te pystyy löysätä? Tulivoimaa, ylivoimaa. Ollaan ensi kerralla. Ei siitä. Vaan siitä lenkistä. Siitä lenkistä. Mitä vitus olisi lenkki? Onko se Mä en näe mitään lenkkiä tässä. penaa? Löysä se vasta ensi kerralla. Oh! Just tää niin se sitten on jonkun softaspruuta tekemässä kaara. Se on katsomaan semmoinen lähes meille. Siinä jostain saatana varattu kataa. Lippuu konks. Mä käsin kokeen semmoinen rikki. Vittu taas paskasarja, voi hei. Veijo sun. Ai oliks meni ihanaa? Eiks niin Noponen? Joo. Metallinen kalina ja näin etpäin. Niinku, tää on niinku MV2 yhteeni tää metallinen kalina. Pitäis hyvä käydä. Mikko, pidä kiinni. Joo, mä voin pitää. Vitsi tässä on. Minä Mikko. Vaan se homo Mikko. Se on hyvä, kun kaikki tuntee jo Mikon, että se on homo Mikko. Mitä tossa videossa tulee, kun 20 minuuttia pelkkää Mikon haukkumista? Se on vaan vitu jees. Anna tänne se 200. Nyt mennään. Se varmaan, Niko, se varmaan roikkuu hyvin toi kamera. Se roikkuu Kuvaapa helvettiin. Irta ne skaari. Irta skaarin takaa tähtää, tohon on helpottaa tähtää. Se ei oikein kuvaa suoraan eteenpäin äsken. Kattoo johonkin ihan toiseen suuntaan. Käytän sen seuraavaksi aseeseen. Enkä tuu. Menkää te sieltä, ootko se hämäys? Siellä kattoo 2 On tyyppiä. sun pari tehopelaajaa siinä, niin siinä pärjätään. Missä 2 tyyppiä? Tuolla asti, jää. Kaikki meillä on mikit, niin mennään samasta läjästä. Niin, sehän on just se radiomyön idea. Kaikki kulkee semmoset pienessä nipussa. Kaikki kävelee metri toisten välissä. Ja just ton takia voi viestiä tänne Just tän takia mä en mahtavan tykkää peilauksen kallioista. eteenpäin. Mut ase pysyy ehjänä, ei haittaa. Käsimertaa mennä. Koettua kyllä. Et lonkka murtuu jumalauta lääkintämies! Ei voi mitään. Onks tuolla joku? Ihan niinku joku valkoinen ois. Sehän on varmaan se NVA blondina. Ei oo. Tulkaa nyt naiset! Anna jos ne menee ylhäältä. Tähän näin. Toni, ton kiven takia vaan makas. Kyllä sieltä jotain näet. Vähän puitten läpi auto. No niin, peruspaikka täältä alas, se on aika hyvin tuolla kalliolla. Sieltä saa oikeasti. Ainakin sillä. Kuka pisti kooliin? Jumalauta! Ai vittu jätkä. Vittu, täällä on homo kävellä. Tää radiokeskustelu on perin. Tuolta pääsee Noponen alas. Mä menen tästä. Mene. Tähän väliin joku avaa linjaa ihan turhaa. Kulta muille! Kulta! Syöttää. Ui vittu mikä kivi. Aivon nilkka saatana. Nyt on melkein nilkkaplassi kyllä rantepaa. Taas on paino. Kuoliks sieltä joku? Yli 10 kiloa. Joku sieltä tulee. 12 olisi veikkaa. Ei tää paina. Ai vittu! Hyppää! Hyppää! Hyvä Mikko!
Mistä tulee? Ne on siellä samalla kivellä, missä aina. Siellä on yksi tyyppi kuollut vissiin. Miten voi softauksessa kuolla? Aika heikko saa olla. Toni tapahtuma Kalliolla. Kallio, ampukaa! Liikaa puski. Mistä? Mä haluan dynata vielä tässä. Tuo. Siellä on NVA:n aski. Missä? Tuolla. Kalliolla. Antakaa suojatulta. Mä menen Vietnamiin. Ei nyt noin kova ääni kummiskaan monessa vieressä. Kato NVA:n aski vasemmalla, Mikko, sitten. Vasemmalla. Tuolla. Tuolla. Mikko, jos sä etenet nyt tuohon kallioiden taakke, kun... No niin, jos mä nähdään edemmäs, niin antaa suoja. No niin, tähän näin joku tuohon kulmalle. Panko tuolta ylhäältäkin. Mikä on ylhäältä? Kivellä. Onko siellä muuten enempää porukkaa tässä ylhäällä? Mut Mikko, jos sä menet siihen samaan paikkaan, mistä aina. No niin, nyt antakaa suojaa. Soja siltä NVA:n askelta. Okei, sitten mitäs? Siellä menee jo, näet se, kiipeily. Loppunen, heitä se kypäräkamera, mä voin kuvata. Onko se pää muuta? Pitäis olla, mutta anna olla siinä. Okay. Ai jumalauta. Tää säästelee akku. Mikko, kuuluu tää. Tuhina kuuluu. Eikö mun höppinen oikeesti kuulu muka? Onks sulla voksi? On mun voksipää. En mä kuule mitään. Entäs nyt? No anna olla, sulla kuitenkin, sä oot kuollut, mene vaan sinne. Siellä on vissiin tuolla Kivellä. jossain siellä. Tässä on vähän kuusistoa, niin tosta ei vaikea nähdä. Nyt ne on vissiin ne toiset edennyt jo tuolta, niin... Joo. Pitäisikö yrittää edetä tästä? Siis, mitä? Pitäisikö yrittää edetä tästä suoraan? No jos noin pitää noin kiireisinä, niin kyllähän siitä vois. Mikko kuoli. Niin se tippuu kyllä siitä. Näkyykö sieltä? Sitten kun noikin alkaa ampua tuolta. Joo. Ja katso kun ne alkaa yhtä aikaa ampua tuolta. Molemmista suista. Niin sitten. Joo, siellä on toi. Toi tyyppi on tuossa, niin